Remo täällä. Ja olemme pikkuhiljaa paketoimassa kokoelmasarjaa. Mutta tehän tiedätte, että niin kuin tää aina luonnollisestikin menee, niin ne kalleimmat on siellä viimeisenä. Nyt ollaan saavuttu Pittsburgh Penguinsin kohdalle. Siitä saa peräti 11 pakettia. Siihen sisältyy 35 korttia, joista se pieni osa ylittää oikeastaan kaikki mahdolliset hintastandardit, mitä hutista voi löytyä, ja niinpä tämä kokoelma kipuaa yhteishinnaltaan. Vielä tälläkin hetkellä, mitä te kohta tuutte näkemään, niin 1 000 000 coinsiin. Heti kun tästä painaa X, niin nähdään se 192 kokonaisuus äijää, no sit sen vieressä oleva 90, niin se on kyllä vaihdettu täällä jostain syystä oikein siihen laitaan, mutta muuten kyllä kohta, ja sit pitää mainita vielä siitä, että joo, puntilla laina sitten myös tämä äijä tässä. Ja näin. Siinähän tuo seisoo. Ihan jees, siltä näyttää kyllä. Viimeinen myynti 720 tonnia, joo, mutta mä nyt ennakoin siihen suhteessa, että kun tää video tulee pikkasen myöhemmin ulos, kun mitä mä nyt nauhoitan tätä, niin oiskohan tuo joku 650 sillä hetkellä, mutta siinähän tuo on. Sidney Crosby. Ei paha. Kesseli vielä täällä. 75 tonnia. Lisäksi Malkin liki 300, mutta otetaan heitetään 275 tällä hetkellä. Nämä kolme äijää kyllä jo, niistä saa kyllä aika kivat rahat sitten pitää olla, jos ne aikoo saada. Letankin täällä reilu 10. 87 vielä, niin kun katsoo tätä joku Letankin, niin onhan se aika hyvä tää Letankin, mutta silti tässä seurassa. Mitä sille jää? Kun on vielä sitäkin yksi parempi Fleury 88 kokonaisuus, niin kuin sama kuin Kesselin kanssa, mutta jostain syystä ei nyt ihan niin paljon maksa. Joku 5 reilut. Okei. Muita pelaajia, niin täällä nyt on vaikka kuin paljon sitten taas, mutta ei niillä oikeastaan ole silleen relevantti painoarvo, nyt kun miettii noita muita. Pittsburgh on seurahistorialtaan moninainen. 3 Stanley Cupia voittanut tähän hetkeen tullessa. Paljon paitoja. Ja tossa noi tiedot. Piti toi päivämäärä kirjoittaa ylös vielä tosta. 28. Elikkä on tästä jo kauan. Mutta yhteishinnaksi se 1 000 000. Se pitää vähän pyöristää jo tossa vaiheessa just sen takia, koska tässä vaiheessa niin ei voi semmosia eksakteja 1 000 000 tarkkuudella enää mennä sanomaan, kun näitten kalliiden äijien hinnat vaihtelee niin paljon. Että siinä voi olla eroa, että kun pikamyyntihinta sen pelaaja laittaa myyntiin 700 tai 750 coinsilla. Mutta täällä se ero on niinku liikkuu jo samassa suhteessa kymmenissä tonneissa. Yhteensä 5 pelaajaa yli 85. Pelattuvuusarvo onkin noinkin huono, koska tässä on peräti 15 rareja tässä kokoelmassa. Ja mä voin kertoa, mistä se johtuu. Se johtuu siitä, että sekä Matt Cullen, Sergei Plotnikov, Eric Fair ja vielä Adam Glendening on kaikki päivitetty tähän kokoelmaan jälkikäteen. Ja silloinhan, jos ne tulee vapaista pelaajista tai sitten Glendening AHL:stä vaihdettu kultakortiksi, niin ne on rareja. Elikkä tässä olisi periaatteessa vain 11 rareja. Katsotaan tästä nyt sitten, että kuinka pahasti tää tulee tää homma kusemaan niiden 11 paketin kanssa. Koska nyt ollaan niillä viimeisillä hetkillä, viimeisimmissä muutamassa kymmenessä paketissa, kun niistä voi vielä jotain saada. Ja tää oli vielä Movember-aikaa. Niitä on taas niin paljon. Mut silti, vaikka niitä on niin paljon, niin se ei yhä vieläkään takaa sitä, että sieltä pitäisi niinku tullakin jotain. Elikkä nyt pitää laskea heti tähän kärkeen, että missä vaiheessa näitä paketteja ollaan menossa tässä. Elikkä se meinaa sitä, että 210 pakettia on tähän mennessä avattu näitä. 88 on paras. Ollaan avattu 82,6% niistä kaikista paketeista. Ja nyt on siis loppuhuipennus alkamassa. Ei ala se kuitenkaan vielä tämän paketin osalta. Joku puljo, mutta se on joku uusi äijä. Niinku Jones, oho. Paljon uutta äijää. Mä nyt en noita joukkojen vaihtojakaan jaksaa enää ottaa, koska ne tukkis aika lailla ton mun kulutuspakakus, ja pitää olla niitä sopimuksiakin. Vaikkakin. Se nyt ei paljon vaikuta, että kun niitä sopimuksia on niin paljon, että mä tuun ikinä saamaan niitä loppuun sieltä tän hutin aikana. Hartnell, Kaneto on pari Columbus-äijää. Edmontonin vanha 80-luvun paita, se näkee siitä olkatoppaukset tai miten vanhanaikaisilta ne näyttää. No onko ne vaan tehty niin vanhanaikaisesti tuossa
itsessään tossa hutissa ja tässä pelissä. Seuraava. Shane Doan, toinen pelaaja piilottelee siellä takana varmaankin, ja se oli David Desharnais. Se olisi voinut olla vaikka kuka vaan, mutta se oli joku David Desharnais, no teka. Ihan siltä pohjalta. Joku Desharnais! Pituus on yhä se vakio. Voisi päästä johonkin, voisi tehdä. Voisi tehdä ne kaikki ne vanhat teambuildi-ideat, mitä oli viime vuonna, niin uudestaan, mutta kyllä mä niistä osan teen uudestaan, mutta ei nyt kyllä kaikkia. Ne, jotkut oli niin semmosia, että ei ne kyllä, ei niitä tarvitse tehdä enempää uudestaan. Nope, taas joku huono Pittsburghin pakki, niin kuin Puljomilla alkoi. Dominic Moore, kivat aloitukset, ei muuten mitään, ei muuten mihinkään. Ja kaikki vammat, noitakin on niin siis niin kuin ihan liikaa nyt, noita kaikki vammat nelosia. Ja mulla on jo vähän lataus alhaisella. No, tää menee aika helposti. Ohjainta, niin nää voi pallotella keskenään, että jompikumpi on aina täynnä, kun sen ottaa uudestaan käyttöön. Ei täältäkään oikein mitään. Brassard, Patrick Nemeth, oikeesti tämmönenkin Jyrä valittu Ruotsiliigan parhaaksi pakiksi tossa. Joku aika sitten kato taas All Star. Mulla on ne 5-7 molemmat niinku untradeable ja kaikki. No toi on kyllä aika huono tuo sijoittuminen. No kai sitä voi joskus käyttää vielä, mutta menkööt. Siinä alkaa pikkuhiljaa jo tulee noita sopimuksia yli äyräiden tonne mun korttikansioon, niin pitää varmaan niitä aloittaa pikaammin. En mä tuu ikinä pelaa niin paljon näitä pelejä, että ne pitäis kaikki muka käyttää sen. Girardi. Se on sentään 85. Mut sekin on jo. Victor Rask. Ottavan tommonen vanhempi paita Calgaryn vaihtoehto ja Chicago logo. Kaiken näköistä kamaa, mutta kun siis 85 on se on paras tähän mennessä tästä kokoelmasta. Mut ei tää nyt kauhean vahvalta vaikuta. Täällä on enää 5, eli 6 on jo avattu. Uhu. Hertel Pirin, ei täältäkään oikein siis mitään. Tää on kyllä hirveetä, onks tää pikamyyntipaketti? Ei mä nyt kai mä nyt ton otan tosta. Jos mä jotain sit pikamyyniin, pikamyynee plus 13 sopimuksessa sitten, mutta tää on kyllä aika kusista meininkiä ja pikkuhiljaa. No ollut tässä kaikkia paketteja ajankin jo. Ei tässä oo mitään tehtävissä. 85 Larssoni. Oliks mulla tota, oli jo sekin, Dorset, Filin logo. Ei siis, tää on kyllä ihan hirvittävää paskaa. 85 tulee. 3 enää. Victor Rask taas. Kyllä tää jotain kuvastaa taas. Travis Moen, 2007 Stanley Cupin voittomaali. Siis sen kannalta, että miten se oikeasti sinne pöytäkirjaan merkittiin, ei tietenkään muuten. Huhhuh. Neljä pelaajaa, joista 3 oli jo. Miten Harrison on rare? Onko se Winnipeg niin huono jengi, että siellä pitää tunkea kuin Harrison rareksi? Polak, Smeed, tsekkiläisiä. Ja enää yksi. Kaikki paineet ladataan tän niskaan, koska 10 avattu, josta ei ole tullut mitään, niin nyt on siis yksi enää jäljellä. Tää aina menee tähän. Ei tässä ole kyllä mitään, mä nyt oon vähän masentunut näiden pakettien kanssa, tuo avataan pois vaan. Pari 85 11 kokoelmaa paketista. Näkemiin täältä. Joo.